Tapparan kapteeni Jukka Peltola. Nyt on ollut viime aikoina melkoista mylläkkää Tapparan ympärillä. On ollut kaikenlaisia huhuja, että on tullut kuppikuntia, ei ole luottamusta valmennukseen ja niin edelleen. Niin näiltä huhuilta varmaan voidaan katkoa siivet. No, voidaan katkoa siivet. Ihan turhaa spekulointia on tollainen. Ei mikään noista tule joukkueen sisältä. Nyt on ollut pitkä vaikea jakso, niin miten te olette niin joukkueen kesken käsitellyt asiaa? No, paljon ollaan mietitty, että miten saatais kaivittua niitä voittoja. Että kyllähän noin tasaisia pelejä on, mutta niin täytyy vaan jotenkin keksiä sen, miten se saadaan se voitto sieltä. Oot joukkueen kapteeni, niin kerro, mitä oot konkreettisesti tehnyt nyt ja sitten, että minkälaisia asioita oot toivottanut jätkille kopissa? No, eihän tällaisessa tilanteessa oikein mitään muuta voi kuin sitä positiivista ja sellaista tuoda sinne koppiin. Että vaatimustaso pitää olla todella korkea tässä vaiheessa, että pikkujutut täytyy tehdä huolella, koska ne ratkaisee niitä maalinpelejä. Se on oikeastaan se, mihin mä panostan tuolla. Niin kuin Mattikin sanoi, että jokainen chanssi on mahdollisuus, niin seuraava peli HIFKia vastaan viimeinen ennen joulutaukoa, niin millaisia miettejä siihen otteluun ja millaisia ajatuksia se HIFKilta herättää? No, hyvin miettejä, niin siinä mitään. Sehän on lauantai-illan matsi ja ei tässä mitään muuta kannata miettiä yhtään sitä, että mitä on takanapäin, vaan pelkästään sitä, mitä on edessäpäin. Ja meillä ei ole mitään muuta kuin luottoa siihen, että me voitetaan huomenna. Pelasitte tiistaina pelikanssia vastaan ja se oli piristynyttä ja parantunutta peliä. Maalit vaan jäi vähän uupumaan, niin mitäkä HIFKia vastaan pitää pystyä pelaamaan, että voidaan taistella voitosta? Ihan täysin samalla tavalla. Ei mitään muuta kuin se, että meidän pitää ottaa ohjat käsiin vaan siitä pelistä. Ja jos tulee joku puolustusvaihe, niin me kestetään se ja tehdään ne tarvittavat maalit. Onko maalin tekoa löytynyt jotain piristysruisketta? No, ei sitä varmaan mitään kärmäkeittoja ole löytynyt, mutta paljon maalintekoharjoituksia vaan. Sitähän se on. Ja rentoutta siihen paikkaan, kun se tulee. Ei sitä kannata tuoda paljon puristaa. Silloin kun on vaikeaa, niin fanien merkitys korostuu eritoten. Ja tämän lisäksi vielä lauantaina tänne on saapumassa yli 1000 HIFK-fania, niin mitä tähän loppuun haluaisit sanoa Tapparan faneille? No, syksy on ollut vähän kivinen meille, mutta sanon sitä vaan niin kuin sanon joukkueellekin, että ei tässä mitään muuta ole kuin se, mitä on edessäpäin. Positiivisin mielin lähdetään eteenpäin ja huomenna kaivetaan se voitto ja siitä lähdetään rakentamaan. Kiitos. Kiitos. Hyvä Juki.